Suomi on tunnettu korkeatasoisesta opetuksesta ja toimivasta koulujärjestelmästä. Monenlaiset kansainväliset tutkimukset, muun muassa PISA-tutkimus, kertoo hyvistä tuloksista. Meillä on innostuneet, hyvin koulutetut opettajat. Meillä on myös hyvin suunnitellut ja toimivat oppimisympäristöt. Mennään kysymään käyttäjiltä ja suunnittelijoilta, miten tähän on päästy. No se perustuu varmaan Suomessa siihen tosiasiaan, että meillä pyritään kaikilla erilaisistakin oppilaista pitämään huolta, eli henkilökohtaisten oppimispolkujen kautta tehdään henkilökohtaisia oppimissuunnitelmia ja myöskin heikot oppilaat pärjää meidän systeemissä, että tasaisuus on meidän vahvuus. Tulevaisuuden koulu ja tulevaisuuden oppimisympäristö on itse asiassa vähän niin kuin samaa asiaa. Koulu osana oppimisympäristöä on yksi tapa opiskella ja oppia, ja ulkopuolinen ympäristö avautuu myöskin osaksi oppimisen mahdollisuuksia ja paikkoja. Eli itsenäisen oppimisen aika on ohi. Tehdään näitä asioita keskustellen ja silloin myös sisustussuunnittelussa tämä asia korostuu todella paljon. Koulu ei pelkästään tarjoa fyysisiä tiloja ja fyysisiä laitteita, vaan se antaa myöskin mahdollisuuden oppia koulun ulkopuolella. Tulevaisuudessa oppiympäristöt pyritään jo suunnitteluvaiheessa rakentamaan niin, että siellä yleinen ilmapiiri on keskusteleva ja ryhmiin jakautuva. No se tapa, millä me ollaan totuttu opiskelemaan, eli istutaan opettaja edessä ja kuunnellaan oppisisältöjä, niin ei enää sovellu tämän päivän kouluun. AV-tekniikka, opetustavat, kaikki tekniikka kehittyy niin vauhdikkaasti, että se on niin kuin jatkuvaa semmoista hereilläoloa ja seuraamista, mitä maailmalla ja muualla tapahtuu, ja sen takia sitä tutkitaan ja sen takia sitä kehitetään. Oppilaat on muuttunut, niistä on tullut internetin ja erilaisten sosiaalisten medioiden joustavia käyttäjiä. Tämän seurauksena niin tavat prosessoida tietoa niin muuttuu niin paljon, että me joudutaan miettimään uusia välineitä ja uusia keinoja, millä tavalla oppimista voitaisiin kehittää. Tulevaisuuden kouluajatteluun tähdätään siihen, että koulu on formaali oppimisympäristö. Tarkoittaa sitä, että meillä on oppisisältöjä ja meillä on suunniteltuja oppikokonaisuuksia. Ja informaalilla oppimisympäristöllä taas viitataan siihen kaikkeen oppimiseen, mikä tapahtuu myöskin koulun ulkopuolella. Eli tieto on ihan yhtä tärkeää, saadaan se sitten internetin kautta tai saadaan se sitten koulukirjan kautta. Kouluja pyritään tulevaisuudessa käyttämään yhä enemmän myös vapaa-ajalla. Perinteiset tilajaot, miten meillä on ATK-luokkia, meillä on kirjastoja, meillä on aulatiloja, meillä on ravintoloita tai ruokaloita, niin siellä tulee tapahtumaan semmoista uusioitumista ja tulee enemmän ja enemmän tämmöistä, sanoisiko monitoimitilaa tai monikäyttöistä tilaa. Eli siellä voidaan järjestää nuorisotoimintaa, vanhempainiltoja, ja tämä on kaikki otettava huomioon siinä suunnittelussa. Hyvin paljon nähdään nyt jo niitä kouluja, joissa tämä vanha perinteinen ruokasali on avoin tila auloihin. Eli silloin saadaan aikaan torimaisia tiloja, joissa ihmiset kohtaa toisensa. Ne on kohtaamistiloja, siellä syntyy vuorovaikutusta. Se antaa kouluille toverillisen ilmapiirin. Tämän päivän koulumaailma kasvattaa lapset nuoriksi. Eli koulu aloitetaan samoissa tiloissa esikouluiässä ja lopetetaan lukioikään. Tämä on valtava muutos koulumaailmassa ja lapsen elämässä. No tietenkin siellä nyt ehkä semmoiset selkeimmät muutokset tapahtuu siellä niin kuin tietotekniikan kautta, että se liitutaulu siellä väistyy ja tulee dataprojektoria ja interaktiivista näyttöä ja tämmöistä asiaa tapahtuu. Sitä mukaan kun tekniikka kehittyy, niin koulu myös haluaa kehittyä niin, että heillä on kaikki mahdollisuudet suoda opiskelijoille, lapsille, koululaisille tiloja, missä he pystyvät kehittymään myös tietotekniikan avulla. Meille tulee olemaan eri kokoisia ja eri muotoisia opetustiloja, joissa tehdään erilaisia ryhmätyö- ja prosessityömuotoja, ja se asettaa tulevaisuuden koululle sellaisia haasteita, mihin mun mielestä vielä meidänkään koulujärjestelmä kaikilta osin ei ole pystynyt vastaamaan. Suunnittelijan työ on oikealla tavalla löytää tämä näin iso kasvujana tilojen suhteen. Tilojen täytyy toimia pienille ja tilojen täytyy toimia varhaisaikuisille.
Tulevaisuuden opetustiloihin kohdistuu erityisesti muuntuvuuden ja joustavuuden odotuksia. Ja se tarkoittaa sitä, että koululla tulee olla käytössä erilaisia, eri kokoisia tiloja ja samalla myöskin sitten tilojen välinen yhteys pystytään paremmin hyödyntämään. Eli meille tulee tämmöisiä oppimiskeskuksia tai oppimiskokonaisuuksia, jossa tarpeen mukaan tilat muuntuu ja joustaa erilaisten työmuotojen tueksi. Kouluihin alkaa kehittyä omia tiloja, mediateekkejä, työpajoja, mitkä vaatii jatkuvaa muutosta. Ja se muutos lähtee niiden opiskelijoiden kautta. Eli että heille annetaan myös mahdollisuus itse muovata sitä sisustusta. Kalusteiden pitää olla helposti siirrettäviä ja helposti kuljetettavia. Esimerkiksi kun halutaan tehdä ryhmätyötilanteita, niin siirretään kalusteet sellaiseen muotoon, että ne tukee sitä oppimistilannetta. Kaikki se uusi, mitä tietotekniikka tuo tullessaan, niin näkyy myös äärimmäisen paljon koulujen sisustamisessa. Mä uskon, että sinne tulee lisää vaatimuksia, varsinkin sinne kalustepuolelle. Eli niiden kalusteiden pitää olla niin kuin moneen ja erilaiseen käyttöön soveltuvia. Että se ei riitä, että se on pelkästään se pulpetti ja tuoliyhdistelmä. Tulevaisuuden koulun pitää olla kulutusta kestävää niin pinnoiltaan kuin kalusteiltaan. Kalusteilla odotetaan muuntamis- ja joustamiskykyjä, ja ne on sellaisia, jotka käyttäjän täytyy määritellä. Viimeiset 20 vuotta on kalustettu koivu- ja pyökkikalusteilla luokkahuoneita, ja ehkä nyt olisi hyvä hetki siirtyä raikkaisiin väreihin, puhtaaseen valkoiseen ja saada sillä piristystä oppimisympäristöön. Koko aika yritetään kehittää materiaaleja sitä suuntaa kohden, että yhtä lailla ne kestää kulutusta, mutta yhtään ei tingittäisi siitä mukavuudesta. Ja sitten pitää saada raikkautta, pitää saada hyvin niin kuin trendikkeitä ja ajantasalla olevia asioita myös kouluympäristöihin. Muoti asettaa todella suuria haasteita tuotteita kohtaan. Farkut on koristeltu strassein ja niitein ja napein ja ketjuin, eli kulutuspinta se on todella kovalla. Uudet materiaalit, innovatiiviset materiaalit, kuten esimerkiksi puumuovikomposiitti, mahdollistavat oppilastuotteissa kestäviä rakenteita. Oppilaat osaa tosi paljon arvostaa tänä päivänä sitä, että käytävätiloihin tuodaan pehmeitä kalusteita. Niillä on tosi mukava istua. Että vaikka ne oppilastuolitkin on ergonomisia ja hyvin istuttavia, niin siitä huolimatta jokainen haluaa jossain vaiheessa päivää istua vähän pehmeällekin. Ja tänä päivänä tekstiilitkin antaa mahdollisuuden siihen, että koulumaailmaan voi tuoda pehmeitä arvoja kalusteiden myötäkin. Kestävyyden lisäksi kalusteelta odotetaan, että se on helposti siirreltävä ja se on ergonomisesti hyvä kaluste. Ja samaan aikaan opetustilalta akustiikan osalta edellytetään sitä, että tilassa on mahdollista tehdä henkilökohtaisen työpisteen kautta töitä, mutta samalla myöskin tehdä ryhmätöitä, jotenka kun me siirretään kalusteita ja kun me pidetään ääntä, niin samalla sen pitää myöskin sen kokonaisuuden tukea sitä henkilökohtaista oppimisprosessia. Puumuovikomposiitti on pinnaltaan puun tuntuinen. Tuolissa on muovituolin hyvät edut, kestävyys, keveys. Koulumaailma on saanut uudet turvamääritykset ja jopa siellä kehotetaan eri kerroksia tai eri siipiä mieluummin nimeämään värien mukaan kuin kirjainten tai numeroiden mukaan. Koska silloin pieni tämä esikoululainenkin pystyy paljon paremmin omaksumaan punaisen siiven kuin jonkun G-siiven. Tämmöinen suunnitteluprosessi, sen täytyy ehdottomasti olla tämmöinen moniammatillinen ja verkostomainen prosessi, jossa opettajat ja oppilaat, tilojen todelliset käyttäjät myöskin saa mahdollisuuden osallistua tähän suunnitteluprosessiin. Asiakkaan, myyjän ja suunnittelijan hyvä vuorovaikutus ja toisensa ymmärtäminen takaa sen parhaimman lopputuloksen. Arkkitehti, käyttäjät ja sitten varsinaiset sisätilojen ratkaisun toimittajat aloittavat yhteistyön. Ja siinä oikeastaan tärkeintä se, että se alkaa hyvin varhaisessa vaiheessa, jo siinä luonnosvaiheessa. Opetustila tulevaisuudessa ei voi olla ylhäältä annettu kokonaisuus, jossa käyttäjät sopeutuu, vaan sen pitää olla prosessi, jossa käyttäjät sanelee toiminnalle
perustekijät ja suunnittelijoiden ja sisustusarkkitehtien tehtävänä on sitten toteuttaa nämä toiveet. Silmät auki tulevaisuuteen ja kohti uusia kehittyviä haasteita sekä tuotekehittelyn että tilasuunnitelmien kautta. Näin pystytään rakentamaan uusia ihania tulevaisuuden kouluja.